Niin, hyvää päivää vaan kaikille. Joo, tulin tuossa neljällä kärähtyä tänne ja tuossa just heräsin päivästönneiltä. Ja ajattelin, että olin mä vähän sapuskoo. Tää on ihan helppoa. Unisella, kun mä osaan tehdä, eikä paisa tän kalapuikkoja. Nam nam nam. Vähän puikkoja sissä paastellaan nytten, niin ne on hyvää. Postikin tuli jo, niin senkin kerisi jo kahtoja. Että tää ei. Joo. Tän en näsinut tähän kauppakassa, kun oli niin väsynyt oloa. Käyttänyt äkkiä vaan jääkaappiemmät ja nukkumaan. Mutta palattava video te iä, moikka!